Hei, minä olen Maisa Martin. Olen entinen suomi toisena ja vieraana kielenä alan professori Jyväskylän yliopistosta ja nyt tällä hetkellä eläkkeellä. Ja minun oma opetuskokemukseni on lähinnä akateemisista piireistä, mutta Taina Tammelin-Laine päätti tehdä väitöskirjan luku- ja kirjoitustaidottomien maahanmuuttajien suomen kielen oppimisesta ja sitä kautta sitten päädyin mukaan näihin vähän koulutettujen maahanmuuttajien kielen oppimisen piireihin. Ja koska Taina on tässä projektissa mukana, niin en tässä yritäkään jakaa mitään teoreettista tietoa alalta. Taina hoitaa varmaan sen, mutta keskityn niihin kokemuksiin, joita olen saanut vapaaehtoistyössä vähän koulutettujen maahanmuuttajien kanssa. Olen viimeiset pari vuotta toiminut vapaaehtoisena monikulttuurikeskus Gloriassa, joka on tällainen matalan kynnyksen paikka, johon kaikki ihmiset voivat tulla ja tavata toisia ihmisiä, ja siellä kolmena aamuna viikossa järjestetään suomen kielen opetusta tai tilaisuuksia oppimiseen sellaisille maahanmuuttajille, jotka ei tällä hetkellä ole kursseilla tai joilla ei ole muuten mahdollisuutta opiskella suomea. Se on täysin epäsystemaattista, sillä aina sinne mennessään tilanne on se, että en tiedä yhtään ketä vapaaehtoisia tulee, ketä opiskelijoita tulee. Mutta jos ajatellaan kielen oppimista käyttöpohjaisesta näkökulmasta, niin eihän se haittaa. Siellä kohdataan kieltä, kohdataan kielellisiä rakenteita, ilmiöitä, konstruktioita. Ja sitten siellä pyörii myös tällainen toistoryhmä, jossa opetellaan suomea aihepiiri kerrallaan ihan puhtaasti toistamalla, eli kuulemalla ja toistamalla. Tässä muutama havainto siitä, mitä olen oppinut näinä parina vuotena Gloriassa. Ensinnäkin se, että opiskelutottumuksen puute on asia, joka levittäytyy monelle muullekin elämänalalle, että tavallaan se on vähän sidoksissa joskus myöskin tämmöiseen elämänhallinnan puutteeseenkin, että ei ole tottumusta pitää asioita ja tavaroita järjestyksessä tai ylipäänsä tulla ajoissa ja niin edelleen. Ja sen takia minusta on tärkeää kyllä, että maahanmuuttajat, kaikki maahanmuuttajat tilanteestaan riippumatta pääsisivät ainakin joksikin aikaa myös systemaattiseen koulutukseen, koska sitä kautta opitaan näitä opiskelutaitoja. Toinen tärkeä asia on se, että vastavuoroisuus on tärkeää. Monen kouluja käymättömän ihmisen on vaikea hahmottaa oppikirjojen kuvitteellisia henkilöitä ja kuvitteellisia tilanteita, kun taas oman elämän ja oman kokemuksen kautta oppiminen sujuu paremmin. Ja siinä tietysti on sitten tärkeää, että kun kyselee toiselta ihmiseltä kaikenlaista hänen elämästään, niin kertoo myös itsestään. Eli siinä syntyy tavallaan enemmän sellainen kuin ihmissuhde kuin pelkästään opetussuhde. Ja opettelemalla muutaman sanan sen oppijan kieltä tavallaan asettaa itsensä siihen oppija-asemaan, ja hän saa tilaisuuden olla se osaava puoli tässä vuorovaikutuksessa. Valtaosa näistä luku- ja kirjoitustaidottomista on naisia, ja heillä usein se perhe on aika lailla keskiössä, että kun he tulee Gloriaan, heillä on usein lapsia mukana, ja se lapsi voi viedä sen huomioon aika tarkkaan, opiskeluun ei paljon jää. Monella on myös sukulaisia kotimaassa, jotka saattaa viedä paljon tämmöistä henkistä energiaa, sieltä tulee kesken kaiken tämmöisiä Skype-puheluita, joissa äiti itkee, että miksi minä en saa tulla Suomeen ja niin edelleen. Monella pakolaistatuksen saaneella on kotona sairas tai vammainen lapsi tai muu perheenjäsen, koska usein pakolaistatus on saatu sitä kautta, että on valittu henkilöitä, jotka on hoidon tarpeessa. Monelle siis keskittyminen on todella vaikea, koska näitä häiriötekijöitä on niin ylivoimaisen paljon. Kaiken kaikkiaan joustavuus ja yksilöllisyys on ne avainsanat tässä toiminnassa. Koko ajan täytyy toimia niin kuin niiden oppijoiden senhetkisen tilanteen ja tarpeiden mukaan. Ja se on mahdollista tällaisessa vapaaehtoistoiminnassa, jossa usein voidaan toimia niin kuin aika pienten ryhmien kanssa, että joskus jopa yhden ihmisen kanssa, mutta usein kahden, kolmen ihmisen kanssa. Luokkahuonetilanteissa se on tietysti paljon vaikeammin saavutettavissa, ja sen takia minusta on aika tärkeää, että mahdollisimman monet ihmiset käyttäisivät hiukan vapaa-aikaansa siihen, että puhuvat näiden Suomen oppijoiden kanssa ja antavat heille sitä kautta tilaisuuden oppia suomea
mahdollisimman luontevissa tilanteissa.